Minä olen Arto Takkunen Kontiolahdelta ja minä olen nyt Espoossa. Ja minut on kutsuttu tämmöiseen tilanteeseen, että onko minulle annettava Suomen kansalle sanaa. Ja koen, että minulla on nyt tullut sana Jumalalta. Luensin tästä sanan laskuista 14. luku 34. jae. Vanhurskaus kansan korottaa, mutta synti on kansakuntien häpeä. Entisaikaan kansakunnat ovat turvanneet Jumalan, elävän Jumalan, Jeesuksen Kristuksen. Ja tänä päivänä tämä kansa on luopunut elävästä Jumalasta. Ja nyt tulee varoituksen sana. Etsikää Herraa, huutakaa häntä avuksensa, sillä hän on läsnä. Mutta etsikää Herraa koko sydämisesti, huutakaa häntä avuksensa. Sillä tämän kansan osa ei ole helppo, jos te jatkatte tässä luopumuksessa. Tämä kansa ei etsi Herran kasvoja. Tämä kansa etsii toistensa suosiota. Se on luopunut. Mutta Jumala sanoo, tulkaa minun luokseni. Minulla on paljon armahdusta teitä kohtaan. Minä rakastan teitä Suomen kansa, mutta te olette siinä tilassa, että te tahdotte etsiä suosiota ihmiseltä, mutta olette hylkäämässä elävän Jumalan. Minä vetoan teihin Suomen kansa, nöyrtykää, tehkää parannus, tulkaa minun tyköni, sillä minulla on teitä kohtaan paljon armahdusta. Menkää polvillenne Suomen kansa, huutakaa minua avuksenne, sillä tämä aika tulee pahenemaan. Ellei tämä kansa etsi Jumalan armoa, minä en seuraa teitä ja te saatte maksaa itse oman hinnan siitä omasta luopumuksestanne. Mutta vielä on armon aikaa vähän jäljellä. Etsikää Herraa, etsikää Jumalan sanaa, rukoilkaa, huutakaa avuksensa minua, sillä minä kuulen, sillä anova saa etsivä löytää. Ja kolkuttavalle avataan, varsinkin tässä tilassa, kun teidän nuorenne ovat eksyksissä, kun kotona ei enää opeteta Jumalan sanaa. Minä opetan teitä siinä, että kun te rukoilette, niin minä annan teille viisautta. Valtiovalta, etsikää ennen kuin teette päätöksiä kansakunnalle, niin etsikää ensin minun kasvojasi. Etsikää Jumalan sanasta viisautta. Lukeikaa ja rukoilkaa, menkää polvillenne eduskunta. Etsikää Herraa rukouksessa, sillä minä annan teille viisauden. Ja teiltä ei uuvu mitään, mutta teidän on tehtävä parannus. Suomen kansan on nöyryttävä minun ristini juurelle, sanoo Jeesus Kristus. Minä annan teille viisautta, jos te päämiehestä lähtien, presidentistä pääministerin eduskuntaan saakka, nöyrrytte rukouksessa anomaan minulta viisautta, sanoo Jeesus Kristus, niin minä annan teille viisautta, tehkää parannus Suomen kansa. Minä etsin vielä, mutta jos te luovutte, te olette omanne varassa ja silloin tälle kansalle käy huonosti. Mutta minulla on armoa vielä vähän aikaa. Rukoilkaa, anokaa, etsikää Herraa. Polvistukaa minun kasvojeni edessä. Rukoilkaa aamuin ja illoin elävää Jeesusta Kristusta. Sillä hänellä on teille antaa viisautta tämän kansan johtamiseen. Raamatun sanassa on teille viisaus ja minä kuulen teitä. Anokaa, niin te tulette saamaan viisautta, mutta nöyrtykää ensin minun ristini juurelle, sanoi Jeesus Kristus sanassa. Aamen.